varoitus, jos sinua ei kiinnosta yhtään hevoset tai mikään muukaan tallielämä, niin älä katso tätä videoa. Kaikki tämä tässä videon parissa kuin tallivlogivideo. Ja tosiaan tämän päivältä 8.8. eli 8. elokuuta, kun mä kuvaan mun ratsastussession. Tai niinku tän, miten mä valmistaudun ratsastukseen tälleen. Joten jos haluatte nähdä tämän videon, niin jatka kattomista. Mä nyt menossa tosiaan tallille ja mä ajattelin, että tää voi olla vähän niinku tämmöstä pre tähän mun ratsastusrutiiniin, koska mä en vielä voi tehdä sitä ratsastusrutiiniin, kun meillä on punkaa laukattu tai muuta, niin en nyt vaan tämmösen vlogin tältä tallilta. Ja sitten myöhemmin teen sen ratsastusrutiiniin, joten älkää tulko kyselemään sitä. Ja nyt mä oon matkaamassa mun kaikkien kuvausvälineiden kanssa tallille. Ja tosiaan meidän koti on tuolla ylhäällä, eli meidän tallille on joku 50 metriä. Mutta nyt mä menen hakemaan kamoi. Ja otan sitten ompun. Tallin valo värisee hirveästi, niin sen takia mä en viitti pitää täällä tallissa nyt valoi päällä. Vaan mä käytän vaan tätä kuvausvaloa. Toivottavasti se ei nyt haittaa teitä, mutta siis tosiaan mä hain ompulle noi kamat. Mä laitan vesiboksissa kuntoon. Niin mä hain ne äsken. Ja nyt mä otan tästä satulaston päällisen pois, kun mä tykkään, että mä oon niin melkein valmis. Sitten mä voin vaan laittaa noi kamat päälle, kun mä haen ompun. Eli tosiaan tässä laitan kuntoon. Ja mä ajattelin, että periaatteessa mä voisin laittaa noit ruokia kans nytte, ennen kuin mä menen maneesille. Pitää sit kyllä hakea tyttöjen noi ruoka-ämpärit tuolta, että mä saan laitettua ne ruuat. Mut nyt me voitais hakea oikeastaan omppu tähän, koska en mä muutakaan voi tehdä. Kaikki meidän söpölit on tullut kivasti jo portille tähän odottaa mua. Ollaan täällä ompunkaa. Ja tosiaan mun pitäis muistaa vielä päiväruokkia sen jälkeen, kun mä oon tullut ratsastamasta. Mutta nyt mä vien sit tosiaan ompun vesiboksiin, niin me saadaan laitettua se kuntoon. Ja silleen. Mä tein nyt tämmösen järkevämmän vaihdoksen, eli mä vaihoin ompun tähän sittenkin, vaikka mun piti laittaa vesiboksissa. Mutta tässä on niinku parempi valo. Ompu on nyt laitumella ilman ötökkäloimea, niin se on hiukan kurainen. Joten mä saan harjailla sitä ihan kunnolla tässä. Tässä mä vähän kertoo ompusta, vaikka mä nyt oon tekemässä hevosta esittelyä, mutta mä voisin kertoa silti. Ja siis tosiaan ompu on puoliverinen. Ja oikealta nimeltään on Ulala. Ja sitten se oli vielä ennen sitä, kun se vaihdettiin sen kilpailun nimeksi Ulala, niin se oli orkidee. Noin 170 senttiä pitkä, tai korkea siis. 70 senttiä korkea, ja tosiaan tästä voitte katsoa myös mun korkeutta, koska moni luulee, että on paljon lyhyempi. Ja tosiaan moni on kysynyt, että voisiko tehdä tosiaan sitä ratsastusrutiiniä, niin sitä on tulossa. Ja myös on kysytty, että voisiko tehdä onko vaan hyppyvideoa, niin en todellakaan voi, koska onko kouluhevonen. Ja sille ei oikeasti riitä yhtään tekniikkaa hyppäämiseen. Me ollaan irtohypytetty sitä kyllä ja se tykkää siitä, mutta sille ei niinku oikeasti ole tekniikkaa siihen. Ja se hyppää ehkä 30 senttiä, ja nyt varsinkin kun sillä on toi jalka. Kuntoiluvideo on kans pyydetty, niin sitä en myöskään tee, koska mä kävelen on mukavaa maasta joskus maastossa, koska se on vähän säpsy, varsinkin yksin menemään maastoon. Kertottais ennen vielä, kun mä menen selkää, niin yhden jutun, mikä mulla tänä aamulla tapahtui,
siis se oli niinku erittäin kriipi. Mulla alkoi niinku tuntua pottuvarpaas sille, että mä niinku, no ei periaatteessa tuntu, koska mä en niinku tuntenut siinä mitään, se oli ihan tunnoton. Ja siis se vaan niinku kihelmöi silleen sisältä. Ja no siitä mulla tuli semmonen paniikki, niinku, että kun äitillä oli just ollut tää veritulppa-asia juttu, niin mä olin just silleen, että apua ei kai mullakaan ole, vaikka mä olen niinku 15, että en mä usko, että se on hirveän todennäköistä. Mut kumminkin sit mulla alkoi niinku puutua koko tää jalka niinku pohkeesta alaspäin. Se oli ihan niinku valkoinen, se oli ihan vitivalkoinen. Sit mä yritin niinku hirveästi hyppiä ja hieroa sitä ja kaikkea, että siinä kiertäisi veri. Ja sit mä alkoi pelottaa se, että mun vasen käsikin alkoi puutua. Sit mä vaan sanoin, että apua, mitä niinku oikeesti tapahtuu. Et kun mun käsi puutuu, jalka puutuu, sit yhtäkkiä mun toinenkin jalka puutuu. Ja kohta mun molemmat jalat oli ihan yhtä valkoiset. Ja mulla tuli niinku semmonen hirveä paniikki ja mä vaan pelkäsin, että mulla on joku sydänkohtaus tai veritulppa tai jotain tämmöstä. Mut sit mun käteen tuli niinku suht hyvin tuntu takasi. Mut, no, ja sit nytkin mun jalkoihinkin, mut ne oli silloin ihan sikakylmät. Ja siis mä en niinku... Niihin ei niinku sattunut, mut ne oli vaan kylmät ja valkoiset ja tuntui niinku, että niissä ei oo tuntoa. Niin se oli oikeesti erittäin creepy tapahtuma. Et mä en oikeesti ymmärrä, mistä se tuli, koska se tuli vaan ihan yhtäkkiä. Mä istuin sohvalla ja sit mä vaan tunsin, että mun pottuvarpaas ei oo tuntoa. Eikä mulla ennen ollut tolleen, niin se oli vähän creepyä. Mutta... Ja tosiaan mä nyt kävelen ompunkaan tässä hetken. Ja menen sit selkään. Ja mä yritän jotenkin toteuttaa mulle ketään kuvaajaa täällä, joka kuvaisi mun ratsastusta, niin mä yritän nyt jotenkin saada ees jotain. Mutta tosiaan ratsastusrutiini, sit mä näytän enemmän siitä ratsastuksesta, kun mä saan äitin kuvaa. Mut siis tosiaan nyt mä oon vaan yksin täällä, niin tää on nyt enemmän tämmönen valmisteluvlogityyppinen juttu. Mä nyt lopetin ompunkaa. Me vaan käveltiin ja vähän taivuteltiin ja tehtiin semmosia. Ja ravissa mentiin vaan ihan suoraan uraa ja ympyröitä. Et ei me tosiaan voida tehdä vielä hirveästi, kun se taas vähän kuntoutuu. Mutta se oli tosi hyvä ja ravissa. Mulla on vieläkin semmonen epäilys, että se on ihan niin kuin millin epäpuhdas. Mä en niin kuin oo aivan täysin varma, koska se on tosiaan vähän silleen, että se on toiseen suuntaan, se tuntuu jotenkin siltä, mutta sit se käynnissä kävelee tosi hyviä kaikkea, ei se haluisi ravata, jos se olisi tosi kipeä. Joten pitää nyt katsoa, mitä tekee ja milloin saa aloittaa laukkaamaan ja semmoista, mutta me voidaan nyt mennä vähän rauhallisemmin tässä joku viikon ajan. Mutta tosiaan mä nyt lopettelen, meen ottaa varusteet pois, niin jes. Tein kaikki kamat pois ja harjoisin ompuun, mä vien se kohta laitumelle. Ja sit mä vien päiväruuat, mut eka mä kirjoitan tän mun vihkoon, ja mä oon kirjoittanut tätä vihkoa nyt joku 5 vuotta. Ja siis tosiaan, tietty eri vihkoa, tää on nyt melkein täynnä, tää on kestänyt vuoden. Mut siis tosiaan, mä suosittelen oikeesti kirjoittaa niinku ratsastuspäiväkirjaa, vaikkei muut päiväkirjaa kirjoittaiskaan, koska siis niinku vaikkei ois omaa hevosta, vaan niinku kävis tunneilla. Niin siitä on tosi kiva niinku muistella silleen, mulla on niinku näissä vihkoista siitä, niinku, että jee, tein ekan ravilisäyksen ja jee, tein ekan laukanvaihdon ja kaikkea tämmöstä. Niin niitä on oikeasti ihan superkiva muistella, koska mulla on täällä aika tarkasti ne. Ja varsinkin sit osaa niinku oman hevosen tätä treenijuttua, niin sen saa paljon paremmin jotenkin sisäistettyä. Niin suosittelen kirjoittaa näitä, mutta tosiaan mä kirjoitan nyt tän. Ja sit mä vien ton lerppaleuan laitumelle ja... Tässä oli niinku nyt tää mun tallivlogi-video. Ja mä toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja jos tykkäsitte, pistäkää myös peukku tulee tälle videolle. Ja muistakaa tilaa mun kanavaa, jos te olette tehneet. Ja kertokaa, jos haluatte nähdä tämän tyylisiä videoita enemmän.
Ja me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moi moi!